Eri vuosikymmenellä valmistuneissa omakotitaloissa on aina omat ominaispiirteensä. Aloitetaan näistä 50-luvun taloista, eli kansanomaisemmista rintamamiestaloista. Ja niissä on paljon asioita. Muun muassa puhutaan niistä, että on rossipohjaisia taloja. Siellä kannattaa ostajan kiinnittää huomiota siihen, että kuinka iso se rossipohjan tuulettumistila on. Kellarillisia 50-luvun taloja, niissä taas kannattaa huomioida se, että missä kunnossa se kellari on ja ylipäätänsä sen talon sijainti siinä tontilla. Meneekö sadevedet ränneistä rakennuksesta poispäin vai valuuko ne sinne kellarin rakenteisiin. Sama koskee myös lumien sulamisvesiä keväisin. Kattoasioissa 50-luvun taloissa niin monesti ollaan vielä vanhoissa tiilikatteissa. Niihin kannattaa katsoa, että onko ne tiilikatteet uusittu. Siellä saattaa olla jo 80-luvulla, 90-luvulla laitettu peltikattoja, mitä on ihan turvallisia ratkaisuja. Myös 50-luvun taloissa kannattaa muistaa se, että minkälainen niissä on se ulkovuori. Moni on uusinut 80-luvulla ulkovuoren. Se on varmaan ihan hyvä ratkaisu. Siihen ei ole mitään moitittavaa. Usein tulee vastaan taloja, joihin on rakennettu tämmöinen elintasosiipi. Se sisältää yleensä saunatilat, pesutilat, koska aikaisemmin ne saattoivat olla siinä piharakennuksessa, mikä on sitten myöhemmin purettu. Öljyn halpa hintahan aikanaan antoi pontta sille, että näitä 50-luvun taloja muutettiin öljylämmitteiseksi. Ja se on tänä päivänä toisaalta etu, niin siellä on valmis vesikeskuslämmitysjärjestelmä olemassa, mikä on varsin helposti ja yksinkertaisesti muutettavissa sitten maalämpöjärjestelmään, mikä taas on sitten nykyaikaa ja se lisää talon eli-ikää ja nykyaikaisuutta jatkossa. Tässä on rakennus, joka edustaa hienosti 60-70-luvun hyvin tyypillistä rakennustapaa. Rakennettiin rinteisiin, kaksitasoisia ratkaisuja. Alakerrassa on mukavasti kellaritila, ylhäällä varsinaisia asuintoloja runsaasti. Ja tässä niin kuin näkyy, että on asianmukaisesti talossa hoidettu maanpintojen muotoilut. Ei tule ongelmia varmastikaan sadevesien ja lumien sulamisvesien vuoksi. Aikakautensa edustavia piirteitä, isoja ikkunoita. Kattomuoto on joko tasakattoa tai sitten puhutaan pulpettikatto. Pulpettikattohan on sellainen kattomuoto, mikä viistää toiseen suuntaan tasaisesti, vähän niin kuin vanha koulun pulpetti. Ikkunoiden suhteen kannattaa olla hereillä, että onko talossa alkuperäiset ikkunat vai onko niitä uusittu. Jos ne on uusittu, se on aina hyvä juttu. Kyseisen talon sadevesijärjestelmäkin on hoidettu asianmukaisesti, ettei varmasti ole alkuperäinen järjestelmä, että on uusittu. Että aina parempi, että mitä kauemmaksi ne sadevedet rakennuksen sokkelista johdetaan. Ei ainakaan tule sitten sokkeliin mitä veden kanssa ongelmia ja jäätymisongelmia.